hyvä sekoitus. Näin tulee sitten hyvin siihen Thiago. Ja nyt on Maldonado, mutta ei ole Morea ees, ei saa palloa haltuun. Siinä pelaa hienosti Elo Kaikkonen. Ja nyt tulee hyvin sitä väliin GBK ja pääseekö sitten vetämään? Olisi jo paikka, mutta ei pääse ihan sieltä oikeaoppisesti. Osaa tämän pelin hyvin lukea ja ei päästä Aseoulua missään nimessä helposti etenemään. Ja nyt pääsee hyvin sinne kiusaamaan ja pääsee vetämään. Hyvää prässiä jälleen pystyy toimittamaan herran nimeltä Thiaginho. Ja nyt kyllä puhalututtaa siellä sitten Lehtiranta ja Varou. Nyt näyttää hyvältä Aseoulun tekeminen. Sieltä löytyy vielä sitten hyökkäys suuntaan, mutta nyt sitten kaadetaan. Siellä kaadetaan Aseoulun Lehtiranta boksissa. Ja näin viedään pallo pilkulle. Kyllä. Jokelainen vastaan Shevchenko ja Jokelainen ei saa palloa maaliin. Ai ai ai. Ei onnistu Jokelainen. Katsotaan tästä vielä saadaan. Saako Shevchenko sinne kätensä väliin? Ja nyt lähtee sitten itse haastamaan. Ja tulee mukaan sitten Jokelainen. Siellä on myös kiire Huhtala. Nyt on Körkkö ja veto lähtee. Mutta Shevchenko kestää. Ja näitä jaksoja voidaan vielä puolittaakin niin sillä lailla. Alku oli todella hiljaista. Nyt tulee Huhtala sitten siihen linjan väliin. Saa hyvän pallon ja lähtee juoksemaan. Huuhka on vieressä mukana sitä häiritsemässä. Ja nyt on Jokelainen. Ja sitten tulee vielä lopullinen puolustuspallo sieltä. Ja sitten prässi, tämä on vaarallinen, kun siellä Kaikkonen on pallossa ja GBK pistää tiukkaa prässiä päälle. Ai ai ai, siihen loukkaa sitten Luokkalla vähän jalkaansa ja jääkin oikeastaan siihen telineisiin, kun Huhtala tulee. Huhtala pienestä kulmasta ja sijoittaa pallon maaliin. Jesse Huhtala pääsee nopeasti yllättämään sieltä Shevchenko ja näin saa Aseoulu lopulta tuon ensimmäisen maalin. Ja tuossa tilanteessa, kun tuo hyökkäys lähti, niin Ville Luokkalla loukkasi itseään ja saa nähdä, pystyyköhän nyt sitten, onko se niin paha, miltä se näytti. Katsotaan sitten tässä vielä. Jesse Huhtala tekee tässä maalin. Tilanne rauhoittuu, Aseoulu pitää palloa. Huhtala tulee sinne väki vahvasti boksiin. Oi, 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 sitten omat miehet boksissa. Aiheuttaa vaara paikan. Jokelainen kääntää. Ja kulmaksi menee tämä. Pikkuhiljaa tullaan sinne päin. Barrow vastaa Björkgren. Jokelainen. Barrow uudestaan. Keskitys ei vaan lähtee. Maata pitkin sinne Salolle. Ja mykyytä Shevchenko. Hän tosiaan on kyllä vahva maalivahti GBK:ssa. Embrace the spirit of bravery and unity with an Aseoulu season ticket. Join us in battle. Where every game is testament to our fighting spirit and unwavering pride. Jokelainen. Sitten laidan kautta. Sinne pelataan Körkkölle. Körkkö keskittää. Huhtala on jälleen siellä, mutta hienosti tulee Shevchenko vastaan. Ja näin Björkgren putsaa pallon. Alta aika yksikön pois, mutta kiire sieltä tulee. Nyt siinä on sitten Abadid, hänkin on vaihdettu kentälle tähän toiseen jaksoon. Liban Abadid, norjalaistoppari on siellä. Mutta nyt kuitenkin täältä tulee edelleen Aseoulu nopeaan nyökkäykseen. Ja hieno torjunta ja pallo menee päädystä yli. Hienosti saa mykytä Shevchenko tassunsa tuohon väliin. On kyllä vahva maalivahti tähänkin Suomen Cupin otteluun. Hienosti. Sieltä mennään kulmalipulle jälleen kerran. Tuossa tosiaan paljon pallossa oli ensimmäisellä jaksolla Elo, mutta nyt tulee hyvin katko siinä Maldonado, mutta Kallinen pitää ja ottaa pallon sitten takaisin Aseoululle. Jokelainen tulee, nyt sinne jää Kallinen makamaan kentän pintaan, kun Aseoulu tulee hyökkäykseen. Jokelainen pyörittää ja vetää isolla sihdillä pallo yli maalin. Jatkopallon itselleen Salmensuun kautta. Jokelainen lähettää hienosti pallon sinne Barrowille ristikulmaan kohti kulmalippua. Mukaan nousee Lehtiranta. No Jokelainen. Ja vieläkö tulee sitten Körkkö? Ei saa oikein semmoista kunnon vetoa nyt aikaiseksi Aseoulu.
Oi, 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 oman maalin katolle menee. Salmen suu. Hyvän näköistä pelaamista. Ai, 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 nyt siinä Huttu. Ja Salmen suu sitten törmäävät. Siinä jää kyllä Salmen suulla. Menee vähän suunnat hukkaa, tulee jotain kasvoihin tuota iskua, mutta ja ottelu saa jatkua. Kallinen, ja nyt sieltä tullaan väkisin GBK:n 16 alueen sisälle. Körkkö ja veto, mutta ei onnistu vielä, ja Salmensuukin näyttää olevan kunnossa. Maldonado, nyt on tosi kyseessä, GBK pyrkii nyt tulemaan sinne boksiin väkisin, ja siellä on Maldonado pallon kanssa, mutta hyvin tästä Kallinen astuu esiin. Körkkö tulee haastamaan Jokihaaraa, tulee uudemman kerran, pääsee samantyyppiseen tilanteeseen, mutta nyt ei pääse vetoon. Hetki sitten vedon sai aikaiseksi, mutta nyt näyttäisi Körkkö tuossa loukanneen, Julius Körkkö jää. Lund taistelee. Ei vaan, se oli Moraes, mutta nyt kuitenkin tulee AC Oulu. Hyvin saa pelattua sinne Marquinhosille, ja Marquinhos tykittää lähietäisyydeltä pallon takaa kulmaan. Näin, juuri kun olin päässyt sanomasta, että ei ole AC Oulun Marquinhos ja kumppanit vielä pääsee oikein tykittämään, niin sitten pääsee tuosta. Ja nyt sitten tulee vähän. Onnistunut pallo ja ei mene kuitenkaan maaliin. Marquinhos prässää siellä. Dan Woody laitaan. Salo on siellä. Kallinen nyt näyttää kyllä AC Oululta aika lailla. Ei nyt ainakaan tästä vielä maalia tule, mutta hyvää tekemistä. Sieltä Dan Woodin kautta taas tullaan. Dan Woody tulee läpi sieltä keskialueelta ja sitten tulee mukaan Kofi. Ashley Kofi on mukana ja nyt on Marquinhos pallossa. Marquinhos hakee, ei vedä vielä vetoa, vaan pistää Ashley Kofille ja Kofi lataa sieltä pallon alakulmaan. Ashley Kofi ja Marquinhos, hyvää yhteistyötä ja hieno sommitelma, joka lopulta päättyy 3-0 maaliin. Ja Saku Peltonen päättää tämän ottelun tuttuun signaaliin ja AC Oulu matkaa Ouluun takaisin täältä. 3-0 voitto mukanaan ja näin ollen jatkaa sitten Suomen Cupissa 5. kierrokselle.